Mitä nainen muka tekee armeijassa ilman perheesi vaikutusvaltaa, et olisi koskaan päässyt tänne? Minä näytän teille, mitä todellinen sotilas on. Tomi Lahtinen raahasi Elinan pimeyteen. Ymmärrättekö nyt? Tämä on todellista armeijaa. Nyrkki iskeytyi Elinan kasvoihin. Pysykää naiset siellä, minne kuuluttekin. Sotilassaapas murskasi hänen poskiluunsa. Veli auta. Elinan viimeinen epätoivoinen tekstiviesti verisenä maassa maaten. Lahtinen ei tiennyt, kenen kanssa oli ryhtynyt leikkimään. Miten tämä kauhea väkivallan teko tulee päättymään? Aamulla kello 5,3 Kainuun prikaatissa kaikui herätysmerkki, mutta torven soidessa jostakin tuvasta kuului raskas vaimea tömähdys. Ääni oli kuin joku olisi pudonnut lattialle. Sotilaat vilkuilivat toisiaan ja nousivat varovasti ylös. Luutnantti Elina Virtanen aisti oudon ilmapiirin ja tarkisti rannekellonsa. Hän oli ollut palveluksessa 3 vuotta. 165-senttinen ja siisti ulkomuoto olivat tehneet hänestä tunnetun, mutta hänen sydämessään oli aina painanut raskas kivi. Katsellessaan tupaa Elinan silmät osuivat jääkäri Niko Lehtoon. Lehto seisoi sänkynsä vieressä ja yritti piilottaa kasvojaan. Hänen vasemman silmänsä ympärillä oli selvästi näkyvissä sininen mustelma. Lehdon kädessä oli rypistynyt paperinpala. Juuri kun Elina kiinnitti siihen huomionsa, hän näki osan tekstistä "Auttakaa minua, en enää". Samassa hetkessä Lehto rypisti paperin nopeasti ja piilotti sen taskuunsa. Hänen silmissään oli kauhua. Luutnantti valmiina tarkastukseen eräs sotilas ilmoitti ja teki kunniaa, mutta hänen äänessään oli jännitystä. Kun Elina astui käytävään, hän kuuli miesupseerien nauravia ääniä. Mitä nainen mukaan armeijassa tekisi, jos hän ei olisi kenraalin tytär, olisiko hän koskaan saanut luutnantin natsoja. Mutta suhteet ovat suhteita, emme me voi sille mitään. Elina ei vastannut mitään, vaan nopeutti askeliaan, mutta raskas tunne hänen rinnassaan vain kasvoi. Luutnantti Virtanen, onko tämän päivän koulutussuunnitelma toimitettu? Pataljoonan komentaja kysyi kylmästi ohittaessaan hänet. Kyllä, toimitin sen jo eilen. Elina vastasi heti, mutta komentaja mutisi ohittaessaan. Saa nähdä, onko sitä edes tarkistettu kunnolla. Aamutarkastus alkoi. Sotilaiden seistessä riveissä Elina tarkasteli heidän kasvojaan yksi kerrallaan. Lehdon lisäksi hän huomasi samanlaisia mustelmia ja haavoja useiden muidenkin alokkaiden kasvoilla. Koko osasto asento kunniaa, komentajan ääni kaikui, mutta sotilaiden kunnianteossa oli aistittavissa pelkoa. Tarkastuksen jälkeen Elina palasi toimistoonsa. Hän katsoi työpöydällään olevaa perhekuvaa ja huokaisi syvään. Vanhin veli Matti Virtanen, maavoimien komentaja. Toinen veli Antti Virtanen, erikoisjoukkojen komentaja. Kolmas veli Jukka Virtanen, rannikkojääkärien prikaatikenraali. Veljen hymyt loistivat kuvassa, mutta juuri nyt ne tuntuivat taakalta. Minäkin olen sotilas, miksi minua väheksytään vain siksi, että olen nainen. Silloin ulkoa harjoituskentältä kuului huutoa. Kersantti Tomi Lahtinen oli tekemässä jotain alaisilleen. Mitä te teette? Jos ette tee, kunnolla saatte kärsiä koko yön, Lahtisen ääni täytti harjoituskentän. Mutta se ei ollut kaikki. Lahtinen käveli kaatuneen Lehdon luo, heitti tämän repun sotilassaappaallaan ja huusi kestä vaikka kuolisit. Tämä on armeijaa. Jos et selviä tästä, et ole oikea sotilas. Lehto vaikeroi maassa, mutta kukaan muu sotilas ei yrittänyt auttaa. Kaikki seisoivat päät painuksissa toivoen, ettei heidän vuoronsa tulisi. Kun Elina katseli näkyä ikkunasta, hän tunsi Lahtisen katseen kääntyvän häneen. Kylmä sanaton vihamielisyys virtasi heidän välillään. Aivan kuin Lahtinen olisi sanonut, sinä olet seuraava. Koko iltapäivän Elina kiersi varuskunta-aluetta. Kaikkialla sotilaat olivat varuillaan ja erityisesti alokkaat olivat jännittyneitä. Sama tilanne oli ruokalassa. Lahtisen ympärillä vanhemmat varusmiehet melusivat, mutta alokkaiden pöydässä oli hiiren hiljaista. Jos on jotain, voitte aina kertoa minulle, Elina sanoi mennessään heidän luokseen, mutta he vain nyökkäsivät eivätkä avanneet suutaan. Heidän silmissään oli epätoivoa, halu puhua, mutta kyvyttömyys siihen. Illalla Elina teki viimeisen tarkastuskierroksen tuvissa. Yhdessä nurkassa hän näki Lehdon istuvan yksin ja kirjoittavan jälleen kirjettä. Aamuiset mustelmat olivat nyt entistä selvemmät ja huulet turvonneet.
Lehto, oletko kunnossa? Satutitko itsesi? Elina kysyi huolestuneena. Ei mitään. Kaaduin harjoituksissa. Lehto änkytti ja piilotti kirjeen nopeasti. Juuri kun Elina aikoi kysyä lisää, Lahtinen ilmestyi paikalle. Luutnantti valmiina iltatarkastukseen. Lahtinen teki kunniaa, mutta hänen katseensa oli uhkaava. Teidän ei tarvitse huolehtia mistään. Voitte levätä rauhassa. Elina tunsi, että jokin oli vialla, mutta poistui paikalta. Hän ei kuitenkaan voinut karistaa mielestään levottomuuden tunnetta. Hän oli vakuuttunut siitä, että tässä yksikössä tapahtui näkymätöntä väkivaltaa. Yö syveni ja Elina luki majoituksessaan veljiensä viestejä. Ne olivat tavallisia kuulumisia, mutta nykyisessä tilanteessa ne tuntuivat entistä painostavammilta. Kenraalitason upseerien pikkusiskon titteli teki hänestä toisinaan maalitaulun. Katsoessaan ulos ikkunasta Elinan valtasi aavistus. Tässä rauhalliselta vaikuttavassa yksikössä oli tapahtumaisillaan jotain suurta. Lahtisen kylmä katse, sotilaiden pelokkaat silmät ja piilotetut kirjeet, kaikki viittasivat myrskyä edeltävään hiljaisuuteen. Jotain oli pian räjähtämässä käsiin. 2 päivää myöhemmin alkoi yöharjoitus. Koko yksikkö osallistui laajamittaiseen taktiseen harjoitukseen, joka simuloi todellista taistelutilannetta. Myös Elina osallistui harjoitukseen valvojana tarkistaen sotilaiden liikkeitä. Harjoitus päättyi vasta 10 jälkeen illalla. Sotilaat palasivat uupuneina yksikköön hien ja pölyn peittäminä. Elina jäi viimeisenä varmistamaan varusteiden huollon ja palasi vasta sen jälkeen majoitukseensa. Mutta noin kello 23,3 aikaan tupien suunnalta kuului kovaa melua. Elina avasi nopeasti ikkunan ja katsoi alas. Naisten majoitustilojen lähellä seisoi Tomi Lahtinen horjuen. Alkoholin haju tuntui kauas. Tiedättekö, kuka täällä asuu? Lahtinen huusi ja löi nyrkillään naisten majoitustilan seinää, mitä nainen muka tekee armeijassa. Elina säikähti, pukeutui nopeasti ja ryntäsi ulos. Myös muut naissotilaat olivat heränneet meluun ja olivat levottomia. Elinan laskeutuessa portaita Lahtisen huuto jatkui: ilman perheesi vaikutusvaltaa et olisi koskaan päässyt tänne, elät mukavasti kenraaliveljesi ansiosta. Lahtinen jatkoi mutinaansa humalaisella äänellä. Mikä sotilas nainen muka on? Todelliset sotilaat ovat erikseen. Elinan kasvot kangistuivat. Hän oli järkyttynyt siitä, että Lahtinen tiesi hänen perhetaustastaan ja että hän käytti sitä hyväkseen herjatakseen häntä julkisesti. Viha kuohui Elinassa, mutta hän yritti pysyä mahdollisimman rauhallisena. Kersantti Lahtinen, mitä te teette, Elina kysyi ankarasti lähestyessään. Lahtinen katsoi Elinaa humalaisin silmin. Hänen katseessaan oli entistäkin vihamielisempi sävy. Luutnantti, tulin juuri kertomaan totuuden. Olet juonut. Etkö tiedä, että alkoholin käyttö on kielletty varuskunta-alueella alkoholia? Tarvitaanko totuuden kertomiseen alkoholia? Lahtinen horjui, mutta esitti itse varmaa. Luutnantti, puhutaanpa suoraan. Miksi te olette täällä? Elina huomasi, että Lahtisen puhetyyli oli täysin muuttunut. Alkoholi tuntui tuoneen esiin hänen todellisen luonteensa. Palaa heti tupaan. Puhumme asiasta huomenna aamulla. Ei, Lahtinen sanoi äkisti. Hoidetaan tämä asia nyt. Minä näytän teille, luutnantti, mitä todellinen sotilas on. Samassa hetkessä Lahtinen otti askeleen kohti Elinaa. Elina vaistosi vaaran. Kersantti Lahtinen, mitä aiotte tehdä? Opetan teille kuria. Lahtisen ääni muuttui jääkylmäksi. Juuri kun Elina yritti perääntyä, Lahtinen tarttui häntä rajusti käsivarresta. Luutnantti, hetkinen, päästä irti. Elina huusi, mutta Lahtinen puristi kovempaa. Olkaa hiljaa. Ette kai halua herättää muita. Lahtinen raahasi Elinan pimeän rakennuksen taakse. Siellä ei ollut katuvaloja eikä kukaan voinut nähdä heitä. Kersantti päästä heti irti. Elina vastusteli, mutta Lahtinen oli paljon voimakkaampi. Minä näytän teille, mitä todellinen sotilas on. Lahtinen sanoi ja työnsi Elinan seinää vasten. Näytän teille, mitä nainen voi tehdä armeijassa. Elina taisteli vastaan kaikin voimin, mutta se oli turhaa. Humalasta huolimatta Lahtisella oli valtavat voimat ja yhtäkkiä Lahtisen nyrkki lensi kohti Elinan kasvoja. Elina huusi, mutta oli jo myöhäistä. Lahtisen nyrkki iskeytyi hänen vasempaan poskeensa.
Olkaa hiljaa, Lahtinen löi uudelleen. Tällä kertaa isku osui suoraan Elinan nenään. Verta alkoi valua hänen nenästään. Elina kaatui maahan. Hänen koko kehonsa vapisi ja veren takia hengittäminen oli vaikeaa. Lopeta, lopeta. Mutta Lahtinen ei lopettanut. Ymmärrättekö nyt? Tämä on todellista armeijaa. Lahtinen potkaisi Elinaa kylkeen sotilassaappaallaan. Elina käpertyi kasaan kivusta. Mitä nainen muka? Lahtinen nosti jälleen saappaansa, tällä kertaa kohti Elinan kasvoja. Älkää luulko olevanne mitään oikean sotilaan edessä. Töms. Sotilassaapas iskeytyi Elinan vasempaan poskiluuhun. Elinan korvissa soi ja hänen näkökenttänsä muuttui valkoiseksi. Veren maku täytti hänen suunsa, höhe. Elina ei pystynyt edes puhumaan kunnolla. Hänen kasvonsa tuntuivat tulikuumilta ja vasen silmä oli niin turvonnut, ettei hän nähnyt sillä kunnolla. Lahtinen hengitti raskaasti ja katsoi Elinaa ylhäältä päin. Nytkö ymmärrätte, pysykää naiset siellä minne kuuluttekin. Armeija on miesten maailma. Elina makasi maassa ja tunsi tajuntansa hämärtyvän, verta valui jatkuvasti hänen nenästään ja suustaan ja tuntui kuin hänen vasen poskiluunsa olisi murtunut. Vasta nyt hän tajusi, kuinka painava Lahtisen sotilassaapas oli. Olkaa varovaisempia jatkossa, Lahtinen sanoi viimeisenä ja horjui pois pimeyteen. Elina jäi yksin maahan vaikeroimaan. Hänen koko kehonsa sattui, mutta suurin kipu oli hänen sydämessään. Tieto siitä, että hän oli voimaton sotilaana ja epätoivo siitä, ettei hän tiennyt mitä tehdä tämän jälkeen. Tajuntansa hämärtyessä Elina otti vapisevin käsin puhelimen taskustaan. Näyttö oli sumea, mutta hän onnistui vaivoin avaamaan viestivalikon. Hän etsi vanhimman veljensä Matti Virtasen numeron ja lähetti viimeisillä voimillaan viestin. Kun ilmoitus viestin lähettämisestä kuului, Elinan ote herpaantui. Puhelin liukui hänen ranteestaan ja putosi maassa olevaan veriseen lammikkoon. Näytölle roiskui verta ja teksti viesti lähetetty sumeni, piip. Puhelimesta kuului akun loppumisen varoitusääni ja lopulta näyttö sammui. Samalla hetkellä myös Elina menetti tajuntansa täysin verisenä kylmällä betonilattialla. Kello oli 23,47. Helsingissä pääesikunnassa kenraali Matti Virtanen oli viimeistelemässä myöhäisiä töitään. Silloin hänen puhelimeensa tuli viesti-ilmoitus. Matti tarkisti näytön ajattelematta sen enempää. Viesti oli Elinalta. Normaalisti viesti olisi alkanut kohteliaalla tervehdyksellä, kuten hei veli, mutta tällä kertaa se oli erilainen. Veli auta. Matin käsi pysähtyi, hän tarkisti näytön uudelleen. Viesti oli selvästi Elinalta eikä sisällössä ollut epäselvyyttä. Matin kasvot kangistuivat, mitä hän mutisi ja soitti kiireesti Elinalle. Mutta puhelin vain hälytti, kukaan ei vastannut. Kerran, kahdesti, kolmesti, ei vastausta. Samaan aikaan Utissa erikoisjääkärirykmentissä kenraaliluutnantti Antti Virtasen puhelin soi. Antti oli tarkastamassa yöharjoituksen suunnitelmia. Viesti-ilmoituksen nähtyään Antin ilme jäätyi. Viesti oli Elinalta. Veli auta. Antti nousi välittömästi tuoliltaan. Mitä on tapahtunut, hän mutisi itsekseen ja soitti Elinalle, mutta hänkään ei saanut vastausta. Antti huusi kiireesti tilannekeskuksen henkilökunnalle helikopteri valmiiksi heti. Herra kenraali, nyt on yö, sanoin heti Antin äänessä, oli kiirettä. Samaan aikaan Turussa rannikkoprikaatin esikunnassa prikaatikenraali Jukka Virtanen oli viimeistelemässä huomista maihinnousuharjoituksen suunnitelmaa. Vaikka Jukka tunnettiin ankaruudestaan, perhe oli hänelle kaikki kaikessa. Erityisesti nuorin sisko Elina oli Jukalle korvaamaton. Kun puhelin soi, Jukka katsoi näyttöä huolettomasti ja sillä hetkellä kylmät väreet kulkivat hänen lävitseen. Elinan viesti. Veli auta, Jukan mieli tyhjeni. Mitä tämä on? Hän huusi ja nousi pystyyn. 3 veljestä olivat eri paikoissa, mutta heillä kaikilla oli sama ajatus. Heidän nuorimmalle siskolleen oli tapahtunut jotain ja he aavistivat vaistomaisesti, että kyse oli vakavasta asiasta. Matti soitti kiireesti Antille. Antti, saitko sinäkin Elinalta viestin? Sain, veli. Olen juuri valmistelemassa helikopteria. Jotain pahaa on tapahtunut. Soita Jukalle. Meidän kaikkien on mentävä Kainuun prikaatiin. Antti soitti välittömästi Jukalle. Jukka, minäkin olen lähdössä. Mitä Elinalle on tapahtunut? En tiedä. Mutta tilanne on varmasti vakava, jos hän lähettää tuollaisen viestin. 3 veljeksen mieli oli yhtä.
Vaikka he olivat kokeneet sotilasuransa aikana lukemattomia kriisitilanteita, tämä oli erilaista. Ajatus perheenjäsenen vaarasta oli viedä heiltä malttinsa. Matti pyysi pääesikunnan nopeimman helikopterin helikopteri ilmaan heti. Tämä on korkeimman prioriteetin hätätilanne. Herra kenraali, yölento on vaarallinen ja vaatii. Määräyksistä 5. Lähdemme heti minun vastuullani. Matin ääni oli kylmä ja päättäväinen. Antti valmisteli erikoisjoukkojen huippuhelikopterin, erikoisjoukkojen taktinen helikopteri ilmaan. Nyt heti, herra kenraaliluutnantti, yölentoon tarvitaan lupa. Minä menen itse. Lupa tulee myöhemmin. Jukka toimi rannikkojääkäreille tyypillisellä nopeudella. Helikopteri valmiiksi heti, minä lennän itse. Herra prikaatikenraali, aiotteko lentää itse? Sitä, joka koski siskooni, en anna anteeksi. Jukan äänessä oli rannikkojääkärin velvollisuuden tuntoa ja palavaa rakkautta perhettä kohtaan. 3 helikopteria nousi ilmaan eri paikoista. Ne halkoivat yötaivasta kaikki matkalla samaan kohteeseen. Matti mutisi helikopterissa taltuttaen kylmää vihansa lain ja sotilaskurin rikkomisesta joutuu vastuuseen. Antti puristi nyrkkejään ja ärähti, minä haen sen nilkin esiin itse. Jukka vannoi ohjatessaan helikopteria, sen joka itketti siskoani, minä kostan vaikka omin nyrkein. 3 veljeksen päättäväisyys oli yhtä. Kuka tahansa oli tehnyt tämän heidän nuorimmalle siskolleen joutuisi vastuuseen. Yötaivasta halkovien 3 helikopterin roottorien ääni voimistui, suuntana Kainuun prikaati. Siellä Elina makasi edelleen kylmällä lattialla, eikä kukaan tiennyt siitä mitään. Mutta pian kaikki muuttuisi. Suomen puolustusvoimien korkeimmat kenraalit olivat liikkeellä. Samaan aikaan Suomen taivaalla alkoi tapahtua. Helsingistä, Utista ja Turusta nousi samanaikaisesti helikoptereita. Suomen puolustusvoimien tähdet olivat liikkeellä keskellä yötä. Kello 1,2 aamuyöllä Kainuun prikaatin yllä kuului ensimmäinen helikopterin ääni. Mikä tuo on, miksi helikopteri lentää tähän aikaan, sotilaat kuiskivat ja katsoivat ulos ikkunoista. Mutta ääni voimistui ja pian ilmestyi toinen ja kolmaskin helikopteri. Eikö tuo ole VIP-helikopteri, eräs sotilas sanoi vapisevalla äänellä. Ei kai vain puolustusvoimain komentaja. Toinen mutisi epäuskoisena. 3 helikopteria alkoi circling uhkaavasti yksikön yllä. Tavallinen yö muuttui hetkessä hätätilanteeksi. Ensimmäisenä laskeutui pääesikunnasta tullut VIP-helikopteri. Helikopterista astunutta miestä nähdessään päivystävä upseeri jähmettyi kauhusta. Se oli maavoimien komentaja kenraali Matti Virtanen. Herra kenraali, päivystävä upseeri änkytti ja teki kunniaa. Matti ei juurikaan vastannut tervehdykseen, vaan kysyi kiireesti, missä luutnantti Elina Virtanen on luutnantti Virtanen. Hänen pitäisi olla majoituksessaan. Tarkista heti, Matin äänessä oli kiirettä. Silloin toinen helikopteri laskeutui. Erikoisjoukkojen taktisesta helikopterista astui ulos erikoisjoukkojen komentaja kenraaliluutnantti Antti Virtanen. Päivystävä upseeri oli nyt täydellisessä paniikissa. Maavoimien komentajan jälkeen ilmestyi vielä erikoisjoukkojen komentaja. 3. helikopterin laskeutuessa varuskunta oli täysin sekaisin. Merivoimien helikopterista astui ulos prikaatikenraali Jukka Virtanen. Nyt myös sotilaat alkoivat ymmärtää tilanteen vakavuuden. Eivätkö nuo kaikki ole kenraaleja, mitä he tekevät täällä keskellä yötä? Veljet, missä Elina on? Jukka kysyi, etsimme häntä. Häntä ei ole majoituksessaan, Matti vastasi. Päivystävä upseeri raportoi hikikarpalot otsallaan. Tarkistimme naisten majoitustilat, mutta luutnantti Virtasta ei ole siellä. Sänky on koskematon. Mitä 3 veljeksen kasvot kangistuivat samanaikaisesti. Etsikää koko varuskunta alueelta. Nyt heti, Antti käski. Kyllä, mutta määräykset. Määräyksistä 5, siskoni löytäminen on tärkeintä, Jukka huusi. Silloin eräs sotilas juoksi paikalle kiireesti. Ilmoitan, rakennus 3 takana makaa maassa naisupseerin näköinen henkilö. 3 veljeksen kasvot kalpenivat hetkessä. Opasta Matti sanoi jääkylmällä äänellä. He juoksivat rakennus 3 taakse. Pimeässä paikassa taskulamppujen valot loistivat ja valokeilassa avautui uskomaton näky. Elina makasi maassa. Hänen kasvonsa olivat veriset ja vasen poskiluun alue oli pahasti turvonnut. Elina Jukka ryntäsi ensimmäisenä Elinan luo. Elina herää. Matti ja Antti tulivat myös kiireesti paikalle. Nähdessään Elinan tilan 3 veljeksen silmissä syttyi vihan liekki.
Miten tämä on tapahtunut, Matti mutisi taltuttaen kylmää vihaansa. Antti tarkisti välittömästi Elinan pulssin. Hän on tajuissaan, mutta pahasti loukkaantunut. Lääkintämies paikalle, Jukka huusi kurkku suorana. Lääkintämiehet ryntäsivät paikalle ja alkoivat antaa Elinalle ensiapua. Kun Elinaa siirrettiin paareille, Matti tarttui päivystävää upseeria ja kysyi, miten tämä on tapahtunut. Me emme tiedä. Löysimme hänet juuri. Ette tiedä, Jukan ääni madaltui vaarallisesti. Tarkoitatko, ettei kukaan tiennyt, kun siskoni oli tässä kunnossa? Lääkintämies raportoi Jukalle, hänellä on vakavia ruhjeita kasvoissa ja epäillään nenän ja poskiluun murtumaa. Hänet on vietävä välittömästi sairaalaan. Valmistelkaa kuljetus, Antti käski. Silloin yksikön komentaja ilmestyi paikalle kiireesti. Hän oli saanut raportin kenraalien yllätysvierailusta. Se on siskoni, Matti sanoi kylmästi, luutnantti Elina Virtanen, meidän nuori siskomme. Yksikön komentajan kasvot kalpenivat. Maavoimien komentajan sisko oli joutunut tällaiseen tilanteeseen hänen yksikössään. Tämä ei ollut mikään tavallinen onnettomuus. Miten tämä on mahdollista? Komentaja änkytti. Sitä mekin kysymme. Jukka katsoi komentajaa suoraan. Siskoni on tässä kunnossa sinun yksikössäsi, selitä. Ambulanssi saapui ja Elina kuljetettiin sairaalaan. 3 veljestä lähtivät hänen mukaansa, mutta ennen lähtöään he varoittivat komentajaa. Löydä syyllinen aamuun mennessä, Matti sanoi jääkylmällä äänellä. Lain ja sotilaskurin rikkomisesta minä vaadin vastuuseen loppuun asti. Minä raahaan sen nilkin esiin, itse Antti purki suoraviivaista vihaansa. Sen, joka itketti siskoani, minä kostan vaikka omin nyrkein, Jukka vannoi puristaen nyrkkejään. Yksikön komentaja tajusi tilanteen vakavuuden vasta veljesten lähdettyä. Tämä ei ollut pelkkä yksikön sisäinen tapaus. Tuvissa sotilaat kuiskivat, sillä välin Tomi Lahtinen vapisi sängyssään. Hän ei ollut arvannut, että hänen tekonsa johtaisi näin suureen skandaaliin. Maavoimien komentajan siskon pahoinpitely. Lahtinen tajusi, että hänen kohtalonsa oli sinetöity. Kello 3 aamuyöllä keskussairaalan ensiavussa vallitsi kireä tunnelma. 3 veljestä odottivat hermostuneina leikkaussalin ulkopuolella. Leikkausvalo paloi tuntikausia. Silloin leikkaussalin ovi avautui ja lääkäri astui ulos. 3 veljestä nousivat samanaikaisesti. Lääkäri, miten Elina voi Antti, kysyi kiireesti. Hengenvaaraa ei ole, lääkäri sanoi helpottuneena. Mutta hänellä on vasemman poskiluun ja nenän murtuma sekä aivotärähdys, joten hän saattaa olla tajuttomana jonkin aikaa. Odotamme hänen heräävän muutaman päivän kuluessa. Veljekset katsoivat teho-osastolle siirrettyä Elinaa. Kasvot sidottuina kytkettynä laitteisiin, sydän tuntui särkyvän. Matti tarttui varovasti Elinan käteen. Elina, veli on täällä. Tulet pian kuntoon. Minä löydän sen nilkin. Antti löi nyrkillä seinään. Kello 5 aamulla Kainuun prikaatissa oli täysi hälytys. Yksikön komentaja oli tutkinut asiaa koko yön, mutta ei ollut löytänyt johtolankoja. Kaikki sotilaat kiistivät tietävänsä mitään. Mutta jääkäri Niko Lehto oli erilainen. Hän oli nähnyt jotain ikkunasta myöhään illalla. Hän oli nähnyt Lahtisen raahaavan Elinaa. Lehto oli 2 vaiheilla. Hän pelkäsi Lahtista, mutta ei voinut antaa Elinan kärsimyksen jäädä rankaisematta. Lopulta Lehto keräsi rohkeutensa ja koputti komentajan oveen. Minulla on ilmoitettavaa, eilen illalla näin kersantti Lahtisen raahaavan luutnantti Virtasta. Komentajan silmät kirkastuivat. Oletko varma? Kyllä, näin selvästi. Komentaja kutsui välittömästi Lahtisen paikalle. Lahtinen näytti jo antautuneelta. Kersantti Lahtinen, mitä teit eilen illalla? Komentaja kysyi ankarasti. Minä, Lahtinen änkytti. Pyydän anteeksi, tein väärin. Saatuaan Lahtisen tunnustuksen komentaja soitti välittömästi veljeksille. Syyllinen on löytynyt. Kersantti Tomi Lahtinen. Matti vastasi puhelimeen, pidättäkää hänet välittömästi, tulemme sinne itse. Samaan aikaan yksikön sisällä oli toisenlaista liikettä. Pataljoonan komentaja ja muutama upseeri pitivät salaista kokousta. Miten hoidamme tämän asian? Kenraalitkaan eivät voi puuttua suoraan yksikkömme asioihin. Jos uhraamme vain Lahtisen koko yksikön, ei tarvitse kantaa vastuuta. Mutta yksikön komentaja pudisti päätään, ei. Tämä ei ole yksinkertainen tapaus. Jos yritämme peitellä tätä, seuraukset ovat pahemmat.
Kello 8 aamulla 3 veljestä palasivat yksikköön. Heidän kasvoillaan oli edelleen vihaa. Missä Lahtinen on, Jukka kysyi. Hänet on pidätetty, tuokaa hänet tänne, Matti sanoi kylmästi. Pian Lahtinen tuotiin paikalle sotilaspoliisien saattamana. Hän seisoi veljesten edessä pääpainuksissa. Nosta pääsi, Antti käski. Lahtinen nosti päänsä vapisten. Miksi teit sen, Jukka kysyi. Pyydän anteeksi. Olin seonut, Lahtinen vastasi vapisevalla äänellä. Seonut Matin ääni oli jääkylmä. Sotilaslain rikkomiselle ei ole tekosyitä. Lahtinen lankesi polvilleen ja aneli, säästäkää henkeni. Minä vain. Veljekset katsoivat Lahtista ylhäältä päin hilliten vihaansa. He olivat sotilaita, eivätkä voineet sivuuttaa lakia ja sääntöjä. Sotilaan kuuluu kantaa vastuunsa, Jukka sanoi kylmästi kääntyen pois. Lahtisen kohtalo oli sinetöity. Kello 10 aamulla Kainuun prikaatin kokoushuoneessa pidettiin hätäkokous. Ilmapiiri oli raskas. Tämä ei ole Lahtisen henkilökohtainen ongelma. Koko yksikössä on ongelma, Antti sanoi ja nosti esiin aineistoa. Aineistoon oli koottu kaikki yksikössä viimeisen vuoden aikana tapahtuneet väkivaltatapaukset ja peittelyyritykset. Mitä tämä kaikki on? Jukka raivostui. Miksi näistä ei ole raportoitu? Pataljonan komentaja puolustautui. Ne olivat asioita, jotka hoidettiin sisäisesti. Sisäisesti Antin ääni kohosi. Hoidatteko väkivaltaa sisäisesti? Matti nauroi halveksivasti. Onko tämä teidän mielestänne kuria? Heikkojen kiusaaminenkö on kuria? Antti nousi ja katsoi ulos ikkunasta. Tiedättekö, mitä isämme sanoi? Todellinen sotilas suojelee tovereitaan. Juuri niin, Jukka nyökkäsi. Heikkojen kiusaaminen ei ole sotilaan, vaan roiston teko. Antti istuutui takaisin. Isämme sanoi, että armeijan on oltava paikka, jossa suojellaan toisiaan. 3 veljestä muistelivat isänsä, joka ei koskaan ollut lyönyt alaistaan 30 vuoden uransa aikana, mutta jota silti kunnioitettiin eniten. Antti katsoi yksikön komentajaa suoraan. Armeijan kunnia ei ole epäkohtien peittelyssä, vaan niiden korjaamisessa. Mitä aiotte tehdä, Jukka kysyi. Komentaja vastasi vapisevalla äänellä, Lahtinen tuomitaan sotilaslain mukaan ankarasti ja laadimme suunnitelman väkivallan kitkemiseksi yksiköstä. Se riittääkö, Antti kysyi. Ei. Teemme täydellisen uudistuksen yksikössä. Matti nousi. Hyvä. Mutta me valvomme sitä henkilökohtaisesti. Jos tällaista tapahtuu uudelleen, tämä yksikkö lakkautetaan, Matti sanoi viimeisenä, me tuomitsemme Lahtisen sotilaslain mukaan. Ja me muutamme tämän yksikön täysin, väkivaltaa suvaitsevat esimiehet vaihdetaan, sotilaille järjestetään uusi koulutus. Ja ennen kaikkea luomme uuden kulttuurin, jossa sotilaan kunnia on toverin suojelemisessa. Kello 14 iltapäivällä 3 veljestä palasivat sairaalaan. He olivat saaneet tiedon, että Elina oli herännyt. Veljet. Elina sanoi heikolla äänellä. Elina. Jukka meni ensimmäisenä hänen luokseen. Sattuuko ei enää? Kiitos kun tulitte. Matti tarttui Elinan käteen. Nyt kaikki on hyvin. Veljet hoitavat kaiken. Lahtinen, Elina kysyi huolestuneena. Hänet tuomitaan sotilaslain mukaan. Ja varmistamme, ettei tällaista tapahdu enää koskaan, Antti vastasi. Elina näytti helpottuneelta. Viikkoa myöhemmin Kainuun prikaatin harjoituskentällä oli koko yksikön henkilöstö riveissä. Ilmapiiri oli täysin erilainen. Kentän eteen oli pystytetty väliaikainen koroke, joka muistutti sotaoikeutta. Matti nousi puhumaan mikrofoniin. Tämä tilaisuus ei ole pelkkä sotaoikeudenkäynti. Tämä on ratkaiseva hetki, joka määrittää, mihin suuntaan armeijamme kulkee. Silloin Lahtinen tuotiin paikalle sotilaspoliisien saattamana käsiraudoissa ja pääpainuksissa. Kersantti Lahtinen nosta pääsi, Jukka käski. Lahtinen tunnusti lopulta totuuden. Minä inhosin sitä, että nainen on armeijassa. Ajattelin, että armeija on vain miesten paikka. Erityisesti luutnantti Virtanen kenraalien siskona suututti minua. Ajattelin, että hän elää helposti ilman vaivan näköä. Jukka huusi koko kentälle. Kuulitteko tämä? Osoittaa, kuinka vaarallisia ennakkoluulot ovat. Lahtinen vihasi Elinaa vain siksi, että tämä on nainen ja hänen perhetaustansa takia. Mutta voiko sellainen olla syy väkivaltaan? Ei, sotilaat vastasivat. Matti sanoi mikrofoniin, Elina on sotilas, kuten tekin. Hän on täällä samasta syystä kuin tekin puolustaakseen tätä maata. Toverin pahoinpitely ei ole sotilaan teko.
Lopulta sotatuomari julisti tuomion kersantti Tomi Lahtinen esimiehen pahoinpitelystä ja sotilaskurin rikkomisesta tuomitaan sotaoikeuteen ja erotetaan häpeällisesti palveluksesta. Matti sanoi viimeisenä koko kentälle, älkää unohtako tätä päivää. Todellinen rohkeus ei ole heikkojen kiusaamista, vaan heidän suojelemistaan. 6 kuukautta myöhemmin lokakuisena päivänä Kainuun prikaati oli muuttunut täysin. Harjoituskentällä sotilaat kannustivat toisiaan ja tuvissa kuului lämmintä keskustelua. Sinä aamuna yksikön portista ajoi sisään henkilöauto. Autosta astui ulos Elina Virtanen. Hänen kasvonsa olivat lähes parantuneet ja hän näytti entistä itsevarmemmalta. Pitkän kuntoutuksen jälkeen hän palasi vihdoin palvelukseen. Luutnantti Virtanen sotilaat juoksivat iloisina vastaan. Erityisesti Niko Lehto tuli ensimmäisenä tekemään kunniaa. Luutnantti, näytätte täysin toipuneelta. Kiitos Lehto. Miten olet voinut, Elina vastasi lämpimästi. Olen voinut todella hyvin. Esimiehet ovat ystävällisiä ja ennen kaikkea olen onnellinen, kun saan elää ilman pelkoa. Silloin 3 veljestä ilmestyivät paikalle. He olivat tulleet juhlistamaan Elinan paluuta. Elina Jukka tuli ensimmäisenä ja halasi Elinaa tiukasti. Kaikki on teidän ansiotanne, veljet, Elina sanoi kiitollisena. Matti laski kätensä Elinan olkapäälle. Et ole enää uhri, olet todellinen sotilas. Elina kiersi yksikköä ja oli hämmästynyt. Ilmapiiri oli täysin erilainen. Yksikön komentaja tuli raportoimaan, luutnantti Virtanen, ensimmäinen tehtävänne paluun jälkeen on alokkaiden koulutus. Olemme ottaneet käyttöön uuden koulutusohjelman. Se on nimeltään toveruuskoulutus. Opetamme kunnioittamaan ja suojelemaan toisiamme. Elina meni alokkaiden koulutustilaan. Näky oli täysin erilainen kuin ennen. Mikä on sotilaan ensimmäinen hyvekouluttaja, kysyi. Toverin suojeleminen, alokkaat vastasivat voimakkaasti. Silloin eräs alokas huomasi Elinan ja nosti kätensä. Onko tuo luutnantti Elina Virtanen, kun kouluttaja nyökkäsi, kaikki alokkaat katsoivat Elinaa ja vapaaehtoisesti he nousivat ja tekivät kunniaa yhtä aikaa. Kunniaosoituksessa oli aitoa kunnioitusta ja kiitollisuutta. Eräs alokas sanoi, luutnantti, teidän ansiostanne meistä voi tulla kunnon sotilaita. Kiitos. Elinan silmiin nousivat kyyneleet. 6 kuukautta sitten verisenä maannut uhri oli nyt nuorempien kunnioittama esimies. Kiitos teille kaikille, Elina vastasi vapisevalla äänellä. Olkaamme kaikki toisiamme suojelevia todellisia sotilaita. Kaukaa katselleiden 3 veljeksen silmissä oli liikutusta. Elinastamme on tullut todella upea, Jukka sanoi ylpeänä. Itsenäisyyspäivän paraatissa Helsingin taivaalla lensi erilaisia sotilaskoneita muodostelmissa. Niiden joukossa oli myös helikopteri, jossa 3 veljestä istuivat. Paraatikatsomossa Elina seisoi sotilaspuvussa ja teki kunniaa. Hänen kasvoillaan oli itseluottamusta ja ylpeyttä. Taivaalla lentävästä helikopterista 3 veljestä vastasivat kunnianosoitukseen. Elina mutisi itsekseen auta. Se huuto on nyt ohi, en ole enää yksin. Paraatin jälkeen Elina otti puhelimen ja lähetti velilleen viestin, veljet, kiitos. Teidän ansiostanne minusta tuli todellinen sotilas. Nyt on minun vuoroni suojella muita. Vastaus tuli heti, olemme ylpeitä sinusta Elina. Elä jatkossakin ylpeänä, rakastamme sinua pikkusiskomme. Elina hymyili ja katsoi taivaalle. Sinisellä taivaalla ei ollut enää pimeyttä, vain toivoa ja rohkeutta täynnä oleva valoisa tulevaisuus. Kainuun prikaati oli nyt Suomen esimerkillisin yksikkö. Elinan kärsimys oli ohi, mutta sen synnyttämä muutos jatkuisi ikuisesti.